putsella näitä ilmalämpöpumpun suodattimia. Näissä näyttää, että on sen verran tuota pölyä, että tämä vetästä tällä imurille ja sitten pestä. Imurilla pahimmat pois ja sitten pestä nämä. Nämähän voi pestäkin, niin pestä ihan veden kanssa. Sitten tuolla YouTube-kommenteissa on annettu pari vinkkiä erilaisiin puhdistushommia. Yksi on tuo saunan uunin luukun, kun se on lasiluukku, niin sen puhdistaminen tuhkalla, hiilellä, kato tuhkalla, niin käypä sitä kokeilemaan kohta, miten onnistuu. Mä ensin nämä puhdistelen tässä. No niin, minä kyhytän täällä saunassa nyt ja tosiaan sain yhdessä YouTube-videon kommentissa semmoisen vinkin, että saunan uunin luukun kiukaan luukun lasiikkunan voisi puhdistaa tuhkalla. Lueskelin sitten netistä vähän lisätietoa, niin siellä oli ohjeet, että kostutetaan talouspaperia ja otetaan siihen vähän tuhkaa ja sillä hangataan tuota luukkua ja toistetaan tarvittaessa ja sitten lopuksi pyhitään kuivaksi. Katsotaan ennen ja jälkeen kuva. Täällä on vähän hämärää kyllä, mutta jospa se nyt jollain tavalla näkyisi. Täällä käsivaralla nyt vedetään ja vähän valoa. Auttaisiko tuo mitään, että näkee, että luukku on likainen, nokinen. Nyt sitten puhdistushommi. Älähän mitään. Kyllähän se siitä putsaantui. Ei täydellisesti kylläkään, mutta kyllä sitä huomattavasti kirkkaampi nyt tuli. Vähän enemmän kostutin. Useamman kerran kyllä vetäsin tuohon, että kostutin sitten vähän enemmän noita talouspapereita. Ja siihen tuhkaa ja pyyhkäsin useamman kerran. Ja loppuun vielä kosteella talouspaperilla pelkästään. Kuinka paljon se tuhka sitten siinä paperissa vaikutti, en tiedä, mutta kyllähän tuo ihan jees tuli. Uuniluukku on nyt puhdistettu. Eilen putsasin tuon lieden, niin siihenkin tuli vinkki, että sokeripalalla voisi sen puhdistaa. Luin netistä siitäkin, että sitä sokeripalaa kostutetaan ja sitten puhdistetaan sitä, mutta siellä sanottiin ainakin yhdessä ohjeessa, että ei suositella keraamiselle liedelle. Niin kuin mulla on tommonen keraaminen, koska siihen voi tulla naarmuja siitä. En oo kokeillut. Oletteko te kokeillut keraamiselle liedelle sokeripalapuhdistusta? Kertokaapa, jos ootte. Viittikö sitten itse ruveta kokeilemaan? Tämmöistä putsailua tällä kertaa. Se on mukava, että näistä YouTube-videoista saa aina vinkkejä tai niiden kommenteista. Kaikenlaisia vinkkejä, niin voisitte testaa. Kiitoksia niistä. Palaillaan. Moro!